Miten ylipäätään tunnistan semmoisen oikeanlaisen intuition, että, johon kannattaa luottaa? No tämä on hyvin yksilöllistä, koska intuitio viestii meille niin kuin signaaleilla ja erilaisilla tuntemuksilla. Ja eri ihmiset on eri tavalla herkkiä. Et jotkut esimerkiksi niin kuin on kehollisesti hyvin herkkiä. Et varsinkin monet miehet saattaa puhua tämmöisestä niin kuin gut feelingistä, että tuntuu mm. ikään kuin sisuskaluissa. Ja, ja tota, naiset voi olla taas sit ehkä herkempiä siellä tunteiden alueella, ja ne molemmat antaa meille informaatiota. Ja sitten voi jotkut, mulla on esimerkiksi, mä olen pitkään opettanut äh, designereita, ja he ovat kauhean visuaalisia, niin heille saattaa tulla sitten niinku visuaalisia intuitioita. Ja kaikissa näissä voidaan kehittää sitä omaa kykyä. Niin kuin erotella niitä signaaleja, että milloin tämä on vaan niin kuin joku, että söinpä nyt jotain huonoa ruokaa, tai milloin tämä on niin kuin sellainen vatsanpohjatuntemus, joka sitten merkitsee jotain. Ja, ja tota, sitten jos ajatellaan vaikka tätä, että suunnittelijoille tulee erilaisia mielikuvia, niin mielikuvitus ja intuitio pohjautuu täysin erilaisiin ajattelun toimintoihin, eli nekin on niin kuin helposti erotettavissa. Jos nyt ajattelee skeptistä ihmistä, joka käytännössä nauraa tämän suohon, tämä keskustelu, mitä nytkin käydään, niin onko tämmöiselle ihmiselle mitään signaalia sanoa, että esimerkiksi kyllä sinullakin tämmöinen säiliö itsestäsi löytyy kyseiseen niin ajatuksen suuntaan, vai onko niin, että joltain puuttuu tämä ominaisuus kokonaan? Kaikilla on kyllä intuitio, että se on ihan tämän hetkisen psykologian ihan tällaisia perus, käsitteitä, että tästä on kirjoittanut kirjan muun mm. muassa Daniel Kaaneman joka on saanut taloustieteen Nobelin. Hän on kirjoittanut, että thinking fast, thinking slow, eli just näistä kahdesta ajattelujärjestelmästä. Ja, ja Siinä katsottuna intuitio on meidän ensisijainen ja synnynnäinen tapa ajatella, eli aivot on synnynnäisesti ja luontaisesti intuitiiviset. On tehty tutkimuksia henkilöillä, joilla intuitiojärjestelmä on jostain syystä vaurioitunut ja he pystyvät pysty elämään tavallista arkea. Eli, eli se on kyllä meidän niin kuin erottamaton osa meidän ajattelua ja ikään kuin kannattelee sitä meidän päättelevää älyä. Tuossa aikaisemmin puhuttiin just siitä, että intuitiojärjestelmä on valtava prosessori ja päättely on hyvin niin kuin kapea. Ja ne toimii sillä tavalla, että intuitio ikään kuin perkaa sellaisia esihavaintoja ja signaaleja, että onko tämä tärkeä, tarviks? tuohon kiinnittää huomiota, uhkaako mun henkeä, onko tämä hyvä idea, jostain kuulu piippaus, pitääkö kiinnittää huomiota, kehoskramppaa, onko tämä tärkeä. Eli intuitio lähettää sinne päättelevälle älylle jatkotarkasteluun signaaleja, koska intuitio ei pysty tietämään, että onko tämä hyvä vai huono idea. Ja sillä tavalla meidän niin koko ajattelu lepää tämän intuition varassa. Asenne on rock, radio rock.